No käy. Mistä sinä haluat kysyä? No. Tee nyt jo... Puhu nyt jotakin, Jonni jouta vaan. Emme mitä Jonni joutaa höpöttää. Kysy joku aihe. No. Jaa. Mistä sitä aloittaisi? En mieti. Se on. Ai ha. Uusi mokkeri. No niin, tässä sitä ollaan. No niin. Hiljasta miestä. Mitä sä haluat? Kerro nyt jotain historiaa. Ai historia siellä. Tuohon. Kerro vaikka Mäkikadua, kun sä asuit siellä lapsuuden kodista. Sanotaan, kun me synnyin 1964. No, emme nyt vauvan iästä paljon muista, mutta kyllä me pikkusen muisti, että pienenä ihmisellä aina menee. Kyllä se tiedät. Mutta sanotaan, sitten kun mä aloin muistamaan, niin silloin, oikein se 70-luvun alkupuolella, niin siinä Mäkikadu ja koulukadun, tai se yhteenkotu, tai urheilukadu, tai kimppisen, tai urheilukadu, siinä kummalla rakennettiin kerrostalo. Niin. Ne, jonka omisti Pekka Pietarin Saukkonen. Aha, eikä omistanut. Omistitpas. Samaan aikaan, samana vuonna rakennettiin Imatra-tien siihen vähän siihen kohtaan, mistä se eilen käveli, niin siihenkin rakennettiin talo siihen yhteen kohtaan. Kinkelaadista katsottuna pari kohtia tuonne suuntaan. Tai siihen, kun se oli Imatra-tiekioski ennen vanhaa, minä muistelen niin. Mutta niitä me seurasin ja sitten me aina, kun me meni, kun me oli kesän menemistä, niin me meni aina Mylysaareen, kun siellä oli se joutsenlampi, missä nyt on se yksi juttu. Se. Ai, mie luulin, että sä menet katsomaan niitä yksiä Mylysaareen. Mikä se meni niitäkin, mutta enemmäksi me katsoi lintuja, kun se on joutseni oli siinä. Siinä. Mm-hmm. Niin, siihen aikaan. Kaksi mustaa, kaksi laujoutsenta, musta joutsen ja yksi kymmenjoutsen. Ja yhteen vuonna oli yksi hanhi. Aina kun ne kuuli mun ääni, ne rupesi laulamaan pitämään kauhean kovaa konserttia. Ne tuntui jo hyvin kaukaa, että nyt tuolta tulee tuttu henkilö, että tällaista, että näin poispäin. Siellä me vietiin aikaa. Aika monena päivänä ja sitten kun niille tuotiin ruokaa, niin totta kai ne joutsenet ilmoittivat, että nyt tulee ruoantuoja paikalle, että olivat innoissaan. Ne antoi leipää, ei nyt asiakkaat ei sana antaa, mutta ne määrityt ihmiset, työntekijät saivat antaa. Sitten heinää tietenkin, no heinää voi antaa se vapaasti, kun se ei ole vaaraista. Ja sitten kaurajyviä ne sai semmoisessa jutussa. Ja no. Ja sitten tietenkin väliä ne, aina kun auto meni ohi, ne piti kauhean kovaa ääntä ja niin poispäin. Ja tapasimme silloinkin siellä Mylysaare, aina tuttuja ihmisenä juteltiin kaikki asioita, ohikulkijoita ja niin poispäin. Mikä se nyt tee, Aise? Siivoon. Joo. Mutta tietenkinhän minä asuin Mäkikatu 3, joka on siinä, jos muistatte Rappusen, kun me lähdetään aika Mylysaaresta kävelemään, kun se on se Ainon katu. Eikö se ole Ainon katu se? Kun aletaan kävelemään ylöspäin, niin sinne, niin siihen se Mäkikatu 3. tulee heti, ei ensimmäinen, mutta seuraava siihen aikaan. Niin siinä me on asunut, tai muistamme siitä asiasta ainakin, kun olin koulussa ja meillä oli siihen aikaan piikle-koira, semmoinen kuin rali, jota miekin sai kulettaa, niin semmoinen jäniskoira, niin pitihän se
sitä kuljettaja, sitten kun se näki toisen kohdassa, se rupesi aina yleensä haukkumaan niitä. Mutta kyllä me osasi hallita itseni siinä asiassa, että niin poispäin. Ja kerran me muistan, kun olis me eka luokka, on pääkaupunkikeli, niin me kun kävi koulun, niin oliko se sen mäen päällä, me kävi maan kautta suomeksi sanottuna. Eli liukastui, kun on ihan peli jää, ymmärrätkö? Niin. Mutta ei sattunut pahemmin, mutta sitten vaan sanottiin, sitten me tajusin, että sitä pitää kulkea varovasti. Koska minä olin silloin koulussa Lönnurdikoulussa, sinullekin tuttu rakennus. Näinhän se on, että... Mutta minähän asuisin, sanotaan, että minä asuisin Mäkikalue 74 vuoteen, 64 vuoteen 74 välisen aikana, että no, olihan siellä kiva asua ja siellä, kun ulkona oli kuuma, niin yllättäen siellä sisällä oli viileä, että se oli semmoinen rakennus, että ei siellä tullut kuuma, että se yllättäen viileä, että se aina sisällä, kun kuvittiin, kun sinä kesänä muutaman vuonna oli aika kuumakin kesä ja sitten oli kovia ukkosia, nekin me muistan, kun tuli rakeita ja niin poispäin. Ja sitten yhtenä talve oli se, kun lumet rupeaa suomaan, että putosi katota lunta tai jääpuikko, niin piti aika kova ääneen, kun ne putosi maahan. Niin, että tällaista. Ja sitten kun lumi, paljon lunta, niin pitihän meikäläisikin kolata sitä lunta pois sinne näin. Kyllä se tiedät. Ja sitten kun oli pieniä, niin myö tehtiin mun veli ja mun sisko, ja sit oli tehty lumilinna, missä oli aina se aika iso lumilinna, missä oli kynttilöitä pantu semmoinen, että se on aika hieno. Ja siellä ryömittiin siellä lumilinnassa, ja kyllä se oli semmoista vähän niin kuin seikkailutyylistä. Ja sitten aina sunnuntaisin, kun oli musiikit, ne oli kiipisessä niin kuin useat luistelut, niin sitä sanottiin silloin, että ne on soitot, sellainen tapahtuma, että yleisö sai luistella. Ja sitten kun mie upesi, on jo siinä iässä, että me pystyi menemään vaikka itse, niin silloin se kiekko kiippisi kaukaisesti, pelattiin Saipa juniorikiekkoa, semmoista, että sai mennä aina viikonloppuksi katsomaan lauantai ja sunnuntai, semmoisen junnupeli, esimerkiksi e-junnareita, missä kenties oli ehkä tulevia Saipa liigapelaajia divisioona siihen aikaan. Yksi säätä muista oli tämä Janne Valtonen oli silloin maailahti, että se on jäänyt mieleen, että tällainen tapaus. Että, ja no, sitten kun tehtiin se, kun piti aikana kuulut, ne tulee suuren remontit, niin siihen päätettiin, että ei myö enää voi jakka siinä talossa asua, niin se piti panna myyntiin ja sitten tietti samaan aikaan, että 74 valmistuu kaksi kerrostalossa satama tori, ettei tori kadu tai sinne, niin myö väli, tai sovittiin, että osataan asunto siitä ensimmäisessä sitten tori kadu neljästä siinä yhdestä kohtaa. Kun oli sen verran enemmän porukka, niin piti olla viisi huonetta ja keittiö ja sitten siinä oli saunakin ja kaikki tällaista. No siinähän me asuin sitten 2014 asti, kun te tiedät, että sitten se piti aikana myyä sekin talo, kun mun mutsi lukku pois. Että se piti myyä. Että no nyt me asun tuolla Peltolassa, että niin kuin tiedät, mä en ole kadua, kun se oli vapaa. Että kuulemma se olisi muuten pitää panna myytiin, mutta sitten yksi tuttu sanoi, että siinä olisikin Pekalle sopiva asunto, kun hän oli neuvottelut mun veljen ja hänen vaimon kanssa, että Pekka voisi olla siinä, kun se kuka siinä ennen asunut, kun hän ei enää kauan ollut ja kohta hän nukkui jo pois, se tietty henkilö ja niin poispäin. No, semmoista se on. Ja aina kun lipputuspäivä mäkeä on, niin nostettiin Suomen lippu salkoon, esimerkiksi itsenäisyyspäivänä ja silloin jäitiin päivä ja
mitä niitä olikaan siihen aikaan, silloin ei ollut niin paljon liputuspäiviä kuin oli ruunipäivä, mutta ei niitä niin paljon kuin tällä hetkellä, että tällaista me muistamme näin. Paiko on mennyt. 10 minuuttia. Mitäs mielessä haluat tietää? No jaa. Ja meidän, sen muista mun isä oli semmoinen Furlane-auto, semmoinen amerikkalainen, semmoinen Fordi, semmoinen, jos ymmärrät autojen päälle. Sitten kun se aikana, kun mun iso kupsahto, sitten se piti myydä, sitten osettiin Taunus Fordi, kun niitä oli semmoisia. Se oli toiseksi suuri automerkki. Sitten oli semmoinen kuin Escort-merkkisiä auto. Sillä minun äiti ajoi aika kauan. Ja oli jossain vaiheessa Fiestakin semmoinen pienmalli, mutta se ei ollut kuin vain vähän aikaa, että tällaista. Kun mun äiti oli ennen vaan Fordilla autokeskus töissä, niin se teki Fordia, piti kannattaa siihen aikaan. Niin poispäin, kun siellä oli suun osa mun sukulaisista, serkuista ja jopa kummista lähtien. Ja niin poispäin. Niin. Ja siihen aikaan siellä autokeskus oli semmoinen Roope koja, semmoinen musta saksapanko, joka vahti, ettei tule näitä kyseenalaisia sisälle. Ei se näin ole. Miten? Kyllä se tiedät, mitä me tarkoittaisiin sanalla. Niin, että joskus, jos me mennään sinne, kävellään sinne määtyy kohtaan, niin sitten me voin esitellä sen paikan vähän paremmin, jos se sinulle sopii. Niin, että tällaista. Onko mitään vielä, mitä pitää? Nyt meni 12 minuuttia. Onko vielä joku asia? Jaa. Ja aina siellä se me puhutaan, niin me käveli joskus sen ympäri. Ennen vanhaa. Jos urheilijat juoksi ja sitten siellä saattoi. En tiedä, oliko ketä ne sitten olikaan urheilijat. Oliko Saipa Veitelä tai Lapa tai ketä ne nyt sitten olikaan siihen aikaan. En nyt muista niin tarkkaan. Mutta tällaista on. Ja sitten me muistan se, kun mäkin kauan asuin, niin syttyi kiippiseen valot. Me katsoin, miten syttyi, niin ihminen meni semmoisen, kävi rappuisen yössä, sitten se meni semmoisen yhteen niin kuin koppiin ja painoi se nappia tai kanssa vipu. Sitten me seuraavaksi, ai nyt syttyi tuonne valoja, tuonne, niin ne on sama tavalla kuin vähän niin kuin se tietää nyt. Meillä työpaikalla se, kun siellä olette itse sytyttäneet vähän sillä tyylillä. Ja sitten kun oli pelipäivä, silloin sytytettiin kaikki valot. Esimerkiksi jos oli Veitelän peli tai ennen vanhaa Lapa. Niin, tai Veitelän jääpallohan se siihen aikaan oli. Niin sytytettiin kaikki valot, niin sitten tiesi, että ai, nyt on pelipäivä. Ja tähän sanottiin, että oli puolet valot. Tai sitten on vähän määrätyssä kohta, ei joka tolpassa, että tällaista. Niin, että ne on ainakin jäänyt minun mieleen. Ja nythän se Kimppinen on muuttunut valaistus eri lailla. Tämä on nyt jo kolmas, tämä vaihe nyt on niin kuin kolmannet valo, että tällaista. Siinä oli 20-luvulla muutettiin toisen lainan ja nämä, mitkä nyt tuli, minä muistan, että nämä olisi ollut 2000, oliko se 2007, uusitti viimeisen kerran nämä, että tällaista, että näin pois. No, ja sitten kyllä me parhaimmia vuosina, tai sen me muistattiin, Veitehän voitti silloin se ensimmäisen Suomesta vuonna 80, missä Leo Segerman teki Helsingissä sen voittomaali. Joka elää vieläkin. Se on Lauri Segermanin vanhempi veli. Näin poispäin. Ja sitten siinä oli tuttu ja muuta on tuttu henkilö minulle. Veitelässä sitten jälkeenpäin. Yksi Hannu, joka tuli kesään vastaan, niin
muisteltiin, hänkin on pelannut enemmän veiterä joukkueessa vähän aikaa. Kun hänen isänsä oli silloin joukkueen johtaja, että tämmöinen kuin Rauno Penttinen, joka näkyy esimerkiksi, jos joku on katsottu Väinölinnan Tuntematon sotilasta, niin se näkyy siinä se yksi henkilö, että tällaista. Onko vielä kysyttävää? No eipä tässä nyt ole. Eikä tuo kelpaa. Kelpaahan tuo.